varsinkin niin kierretty Suomen. Meillähän on ollut kotona hevosia aina. Että se on oikeastaan, ennen oli silloin niin kuin isälläni ja niitä veljeksiä oli niin työhevosia. Oli vähän semmoista, että vähän ajoivat kilpaakin, mutta että pienestä lähtien. Ravikuningatar sitä jotain. Niin. 83 vuonna Turusta. Kyllä se niin on meillä semmoinen hevonen, joka on niin kuin, se on oma hevonen. Riteriumissa Terpy voitti. Sitten se on suurmestari. Ravikuninkuusravessa 2. 975 voittoa yhtenä. Sieltä niihin ei oikeastaan harva hevonen. Ammattilaisia. Ne on niin kuin ammattilaisajureita melkein että ennenhän ne lasketteli amatöörit ja isännät vain kato kilpaa, niin kyllä se on niin kuin muuttunut hyvänkin päin, mutta huononkin päin, että se oli silloin semmoista, se oli niin kuin jotenkin mukavampaa. Ihmiset viihtyi hyvin, että siihen pitäisi saada nykyään raviurheilunkin vähän jotakin lisää sillä. Että se on ammattilainen melkein ajaa nuo, jotka ajelee kilpaa. No en tiedä, mulla ei oikeastaan ole mitään vastaan, niin se on melkein niin kuin Kausti, niin kuin se on lähimpänä. Ja ihan hyvä paikka. No, se on semmoista, että se oli mun isä oli semmoinen, se oli puheenjohtajana siihen aikaan. Oikeastaan niin kuin hommas aika pitkälle, sillä oli todella henkeen ja verisen. Että se oli sille, tuo Halsuan miljoonaroit, ne oli tärkeät. Niin kuin keräs työväenkin, niin se melkein kävi joka talossa aina kysymässä. Ja kaikki ihmiset oli yksimielisiä ja niitä olisi tuommoisia raveja saanutko muuten pystyä. Se miljoona tulee siitä 60-luvun alusta, raha leikattiin. Joo. Niin se oliko silloin, jaettiinko silloin miljoona? Niin, sitä aikaa. Joo. No se voisi olla melkein siellä Turussa silloin 83, se 3000, kun se ratkesi se kuninkuus siinä. 36 vuonna, kun se on ensimmäinen kantakirja olit. Niin, no. Mikäs se nimi on? Sopu. Sopu. Vai 39, no 30-luvulla kumminkin. Sitten paljonko oli väliä sitten, kun me Neilika näytettiin? Ensimmäinen lämpömies oli 60. Siinä oli 50 vuotta oli väliä, eikö niin? Niin minun muistin. Niin, sillä se minusta puhuttiin. 60-luvulla on se Neilika. Ja se oli no se oli kumminkin jotakin vuosia siinä oli sitten. Olisiko se, no minusta se oli 50 vuotta väliä. Niin, oikein Reevin tutasta alkanut. Joo, siinä oli semmoinen iso kartano. Tuli ensimmäinen lämpöinen, meillä oli sitten, että silloin aikana oli aika vähän lämpöä. Ihan muutamia täällä Keski-Pohjanmaalla. Se oli semmoinen hevonen, ajettiin se oli tosi pilattu hevonen, kun me etelästä Helsingistä ostettiin. Laidan Tapiolta. Sitä laitettiin pitkään ja sillä on hyvästi. Sitten kun sen sai, että hän rupesi pelaaja toimi, niin se oli 42 kertaa yhtenä vuonna toimi. Ei voittanut kuin 1-2 kertaa vuodessa, mutta aina oli 2. eli 3. päivä. Kato, silloin sai ajaa 2 lähtöä päivässä. Että monesti niin ajattelin, että miten se voi olla, että 42 kertaa vuodessa voi olla toinen. Mutta silloin niillä ajettiin paljon kilpaa. On meillä ollut lämpöisiä. Tuo niin Neilika ja sitten oli Porokki oikein tosi hyvä orit. Ja eipä niitä sitten oikein tietysti huippuhevosia paljon muuta ole. Mutta ne oli hyviä molemmat. Ei ole sillä mitään syytä, että se on sama ihan kumpi on kun se on vain hyvä. Vähän ajoin paljon, tuolla Koskelan Erkillä oli se Lady Assasi, se oli silloin aikana täällä päin niin Keski-Pohjanmaalla, no se oli parhaimpia. Ja sitten oli
semmoinen hevonen kuin Jiksy, se on siellä Kaustisolla se kuvakin siitä. Sillä mä ajoin sitten, se Matti vainaa sairastui, niin ajoin sillä sitten samaan, mikä sen ennätys oli, Mikkelissä, oliko se 14 kuloa. Mä ajanut aika hyvilläkin hevosilla. Se sairasteli, niin sitten mä ajoin sillä sen. Mä ajoin niin kauan, että se taittiin viiä sitten tuonne Tuomomäkelälle sitten sen jälkeen. Ja niitä on niin monenlaisia sillä. Joku voi olla hankalakin niin kuin alkuun niin kuin opetusvaiheessa ja tuolla. Ja jos sitä vain, jos sillä, että sillä pitäisi, niin kuin hevosella pitäisi olla lahajat jonkun päivän sitten. Se on niin kuin tärkeintä. Mutta se luonne, vaikka olisi joskus kovaluontoinenkin, niin ei se aina välttämättä ole huonoa, kun siinä vain rauhallisesti sitä käsittelee. Ja sillä lailla, että se supiaa tottelee, niin kovaluontoinen hevonen, niin se on paremmin kilpahevonen. Sillä on luontoa, se ei anna heti periksi, jos se väsyy ja vähän sillä lailla, niin se pystyy ottaa niin irti, että on oikein hyvä luontoinen hevonen niin kuin alusta lähtee, niin se saattaa olla vähän löysä. No se on ollut sillä lailla, että jos mulla oikein hyvä hevonen on, niin sillä annetaan sitä aikaa. Sitten meillä oli yksi kaveri, oli sukulaismieskin, oli tuosta Ylikylästä. Niin mulla oli ventteriä ja villiariakin ja noita, niin se ajeli aika paljon useampia tunteja päivisin, kävelytteli ja sillä lailla, että semmoista, jos oikein hyvä hevonen on, niin sen kanssa sille pitää antaa aikaa ja eikä kiirehtiä. Että niin kuin sanotaan, että niin kuin normaalisti miten valmennetaan, niin ne pannaan aissoja ja niillä lasketaan se jonkun aikaa se puoli tuntia sillä lailla. Sitten, mutta silloin kun on hyvä hevonen ja on niitä päiviä, että ei hiitata eikä ajeta lujempaa sillä, niin silloin olisi vain kun olisi, että kävelyttelisi paljon. No mulla on semmosia minun mielestä semmoisia neuvoja, että mitä minä olen saanut joskus, on niin kuin aika paljon mulla on semmoisia tuttuja. Silloin aikana oli Kaarlo Partanen ja Allan Korpi. No Halsualla oli Ravesakin ja mä olin oikein muuten sen kanssa niin kuin tuttu sillä lailla, että niin se tiesi, silloin oli niin kuin semmoisia vanhoja konsteja kai. Ja niin kuin tuonne kengityspuolelle, niin mulla olisi niin kuin semmoista, ne on itse noissa omissa hevosissa, mä olen kengittänyt nyt tähän asti, että nyt en enää niin paljon. Allan Korpi sanoi mulle, kun mä sanoin, että miten kengitetään hevonen niin kuin normaalisti, kilpahevonen, että mikä on normaali kengitys. Eestä 50 ja takaa 55. Ulkoreunat alemmaksi molemmista päistä. Todennut, että se on hyvä. Niin kuin sillä lailla, eihän sitä voi sanoa kaikki, mutta niin kuin semmoinen pohja, mistä lähdetään. Ja enkä mä oikein paljon ole milloinkaan niin kuin konstaillut sillä lailla, että nämä olisin niin kuin valtavia. Tuon ainoa sitten, että niin kuin nuorelle hevoselle, jos se veitsilö ja tuolla on herkkä, niin sitten painotaan vähän aikaa alakua, että se tulee rytmi hyväksi. Sitten kevennään kenkään. Niin tämmöisiä pikkujuttuja. Ja kyllä meillä on ainakin hevosilla niin aika vähän käytetään suojia ja sillä ja villiarikin tuli aikoinaan silloin, niin se oli niin, silloin oli toinen etune oli vähän niin kuin ulospäin enemmän kuin toinen. Niin se oli, että sitä ei niin kuin kukaan uskonut siitä, että siitä voi tulla hyvää hevosta. Sitä ruvettiin laittelemaan sillä lailla, niin kuin hiljoksen niin kuin ne asennot haettiin ja laitettiin kengät alle ja ei sillä ikään käytetty mitään. Sekin oli kato semmoinen hevonen, että se ei niin kuin kauppamarkkinoillakaan, niin se ei käynyt, se kiersi mieheltä toiselle, mutta kukaan ei tohti ruveta ylittää. Mä voin tähän sen kertoa, se tuli meille ja seuraavana aamuna sen aissoin ja kävin vähän päästä. Mä sanoin emännälle, että katoppas, että onko tätä ilmoitettu mihinkään noihin ikäkauskilpailuihin. Se oli 3-vuotias silloin se tuli. Niin. Sitä oli sitten johkain maksettu yksi erä ja silloin, että niin tämä sitten kun otan ja kahtelee, soittelee, että jos
saisi sakolla maksettua. Ja se saattiinkin maksettua useampaan paikkaan. Tämä sanoi sitten vain, että eikö meillä olisi jostain muuallekin niin tärkeämpiä. Minä sanoin, että kyllä nyt tuntuu niin hyvältä tämä hevonen. Ja että siinä oli niin kuin hevonen semmoinen, vaikka oli niin kuin semmoinen kulkuhevonen ollut, niin sen kun pani aissoja, niin tunsi heti ohjilla, että nyt on hevonen. Niin siinä se on just niin kuin kysyttää, että mistä hän tietää, kun on hyvä hevonen. Niin se tuntuu käteen sitten, kun on hyvä hevonen. Joo, kyllä mä tykkään ajaa reilläkin, mutta meillä ei ole enää ajettu. Oikeastaan silloin Hulpulla ajettiin. Kyllä kärryllä on näköjään. Kyllä se ihan tässä olisi, niin kuin meillekin olisi tosi nätti semmoinen, kun pystyy tuolla järvellä ajella eikä tarvitsisi aurailla. Ja mä nytkin ajan lumessa aika paljon. Kahlutettu, eli tuossa on niin hyvä tuossa järvellä ajella. Niin siinä ajetaan ja sitten tuosta meillä on hyvä uittaa tuosta joesta lähtien. Siinä on sitten vääniä. Venheellä uitellaan jonkun verran kesäisin. Taloutteita uutta saa nähdä tähtyykö. Kyllä kun saisi yhden hyvän hevosen, niin kyllä sillä on. Meillä on olisi ollut tuo lumikustaa, niin silloin pikkusen jalat renkannut. Se olisi, siitä mä niin kuin oottelin ja ne on nyt laitettu, että saa nähdä pian kun ne kestää. Kun siitä emästähän no ne on kaikki juoksijoita. Helmi Roosali ja Lumiaatos. Ja siitä on kaikki siitä oikeastaan siitä evästä on juoksi. Oli vossikat ja oli kaikki. Niin siellä on ollut se kahvin. Niin, siellä oli se sopa. Niin, että se olisi Miljoonalahdestakin vielä se. Joo. Niin, jos sä haluat itse kasvaa sen, niin No vielä semmonen kysymys, kun varmaan aika moni kai tiedä, että mitä sukua toi Timo Salmela on sulle? Se on isoserkku. Isoserkku. Joo, me ollaan niinku äitit ja isät on molemmat niinku sisaruksia. Joo. Joo. Semmosta peliä. Mutta kyllä se on sillä, että kun tulee ikää, niin se on vain. Sitten nytkin kun vähän kokeilee kilpaakin ajan, se on aivan niin kuin jos ajan. Sitä tiedätkö jännittää sillä jotenkin. Kun on ollut pitempiä välejä. Ennenhän se oli niin kuin ruokapöyttä olisi mennyt, kun lähti tuolta. Oikein sitten niin kuin nauttii. Nyt pitäisi saada ajaa hyviä hevosia sitten, että saisi ajaa enemmän. Niin sitten se, mutta en mä tiedä, onhan se vähän semmoista, että on semmoista, että onko siinä enää oikein paljon järkeä. Mutta se on taas sitten, kato tuo valmennushomma. Niin se on mukavaa sillä kun siihen on tottu. Että en mä hevosia ihan kaikkia lopeta milloinkaan. Ennen kuin sitten tulee kuolema, mutta siihen asti. Että se on niinku semmoinen ihminen, kato mä en ole ikään tehnyt mitään muuta hevosten kanssa värkää. Jonkun verran hevoskauppaa on tehnyt ja semmoista, että leipää on otettu siitä. Onko sulla, kuka sun niinku esikuva ollut? No, kyllä ne on niinku nuo Allankorpi ja sitten Kontion kanssa me oltu oikein sitten ajettiin tosi paljon. Sillä Kontia oli täällä päin silloin tuolla Tampereella. Se on sen verran nuorempi, että se ei... Niin on, mutta että sen kanssa me oltiin, niin se oli minulle semmoinen, se oli kumminkin semmoinen ja kohtelias mies ja sillä lailla, jos teki jotain hertuksiakin, niin sille sopii aina ja että kyllä se on ollut semmoinen niin kuin huippumies. Lausuva Miljoonaraveissa on käynyt kaikki huippukuskit muut paitsi Pekka Korpi. Joo, niin on. Kaikki Muikkoset ja... Pertti Muikkonenkin oli meillä siinä kotosalla. Niin. No kun siinä oli kaikki, joilla halusi melkein olla siinä, kun oli kumminkin semmoinen niin keskustelua. Kontio ja Timon puolella. Kontio oli Timon puolella ja Tuomo Mäkelä oli. Kaikki. Tuomo hevosia sitten, kun Tuomo toi aina siihen hevoslastiin ja sanoi,